Elikkä olen Ilmari Valtari ja opiskelen koulutuskeskus Solpauksessa kivirakentajaksi 3. vuotta tällä hetkellä. Ja olen lähtenyt siitä sitten erikoistumaan vielä kiven veistämiseen, tuollaiseen kiven muotoiluun. Ja syy siihen, minkä takia olen lähtenyt siihen, niin on Brasiliassa tänä vuonna 2015 elokuussa 11. päivä järjestettävät ammattitaidon MM-kisat, eli World Skills-kilpailut. Ja sinne olisi tarkoitus lähteä kilpailemaan. Kilpailupaikka tuli karsintakilpailussa 2014 joulukuussa Vammalasta. Siellä järjestettiin kivenveiston karsintakilpailu. Ja voitto tuli sieltä, eli Suomen mestari tällä hetkellä. No, miten se muuten on mahdollista, että sä oot onnistunut ja pärjännyt näin hyvin tässä kilpailussa? Kerropa, se kiinnostaa varmaan monia muita, jotka haluaisi ehkä kulkea saman tien perässä. Niin, kyllä. No, ei siinä muuta siis, niin kuin aina, niin kova treenaaminen. Sehän on kaiken A ja O, ja siitä on pakko lähteä, jos se on motivoitunut siihen treenaamiseen. Jos se on motivoitunut henkisesti, jos se ei ole fyysisesti hyvässä kunnossa. Silloin ei vaan myöskään ole hyvä siinä, mitä tekee. Olen kotoisin Jyväskylästä, mutta tällä hetkellä asun Lahdessa. Kiinnostuksen kohteet on esimerkiksi kiven veistäminen. Jääkiekko etenkin on todella lähellä sydäntä. Frisbee, golf, kaikki muut urheilulajit. Eli kilpailu, mihin lähdetään, on Brasilian São Paulossa järjestettävät ammattitaidon MM-kilpailut World Skills São Paulo 2015. São Paulo on kaiketen yksi Etelä-Amerikan yksi suurimmista kaupungeista. Ja näihin kisoihin osallistuu kaiketen yli 40 alaa, joista kivenveisto on yksi niistä. Sinne tulee 12 maailman parasta nuorta kivenveistä. Ja nyt on sellainen mahdollisuus, että pääsi itsekin sitten. Upea mahdollisuus, aivan loistava mahdollisuus. Eli kilpailuharjoittelusta sen verran. Itse olen nyt pitänyt fyysistä kuntoa todella paljon yllä tässä viimeisen kuukausien aikana. Olen käynyt paljon juoksemassa, koiran kanssa lenkillä hiihtämässä, sählyä, sulkapalloa, ihan mitä kaikkea vaan voi keksiä. Sillä on mennyt fyysinen kunto hyvin yllä. Ja henkistä huolta pitänyt yllä sillä, että kuunnellut oikeanlaista musiikkia esimerkiksi veistäessä. Se pääsee oikeanlaisiin tunnetiloihin veistämisessä. Ja itse veistämisen treenaaminen sitten, sitä on tässä erittäin paljon nyt harjoiteltu viime aikoina. Paljon on ollut massanpoistoharjoitusta. Yritetty pitää kulmia kunnossa, reunoja kunnossa, ettei lähde kivi lohkeilemaan. Treenattu on paljon, veistetty on paljon. Tässä tulee siis, niin kuin joku saattaa huomatakin, niin shakkinappula, malli ja torni. Ja mä nyt veistän tässä vähän malliksi kiven päällisosaa. Kivihan on siis vuolukivi, eli tosi pehmeä kivi veistää. Mut sitten päädyy tähän vuolukiveen, kun löytää tällaisia valmiita kartioita. No mitä luulet, että se olisi graditista alkanutta työstä, niin paljonko olisi enemmän mennyt aikaa? Olisi huomattavasti enemmän. Graniitti on kuitenkin niin kova kivi, että siihen saa kulumaan sitä aikaa. Se ei todellakaan ole tällaista kiveä, että talta uppoaa kuin kuuma veitsi voihin. Se on ihan päinvastoin. Siinä saa oikeasti tehdä työtä sen eteen, että siihen kiveen tulee mitään jälkeen. Olisi mennyt varmasti ainakin 3 kertaa enemmän aikaa, mitä tähän vuolukiveen mennä. Eli talttoja on nyt tähän käyttänyt ihan
muutamaa erilaista vaan tähän koko työhön. Tää ei vaadi hirveen montaa eri kokoista talttaa. Muun muassa leveydeltään 24 millistä ja siitä sitten ihan 10 milliseen paineilmataltaan. Olen sitten osittain käyttänyt tässä työnteossa myös Portugalin vasaraa ja käsitalttoja. Niin saa myös tuollaisia vähän pienempiä kohtia hyvin tehtyä. Ja tuollaisia, mitkä vaatii enemmän tarkkuutta. Työ on oltava suht tarkkaa, kun tosiaan kivi halkee vähän helpommin. Tai siis tulee sellaisia niin sanottua murtumia. Tässä vuolokiven sisällä on sellaisia hieman kovempia kohtia, jotka sitten haittaa aika paljon työntekoa, mutta niihin täytyy vaan tottua.